niillä on sitten niin, ne odotukset on sitten niin korkeat. Joo, ja niin epärealistiset, kun ei niillä ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa, että mitä täällä funtsitaan. Se on ihan, ei sit kakkuu tarvitse olla kuin 2-3 vuotta, niin se katoaa se todellisuuden taju siinä aikana. Ei se ole enää, että sen huomaa siinä, kun ne tekee jotain budjettia, että nyt mennään sinne ja kuka lähtee etelään ja kuka ostaa mitäkin. Sitten täällä niillä on kuitenkin niin hyvä, jos ne saa tonnikalaa tuosta ostettua. Siinä on niin paukut. Niin, että se on sellaista utopiaa niillä. Missä vaiheessa se lähtee karkaamaan sen? Joo, toi on aika hyvä kysymys oikeastaan. Se on varmaan siinä, kun se varmaan yksilöllistä aika paljon, että se jossain vaiheessa vaan sitten rupeaa olemaan sen verran välimatkaa tonne, että se rupeaa unohtua, että mitä se touhu oikeasti on. Mutta kyllä mä silleen, niin mä oon nähnyt helvetistä tyyppejä. No sanotaan suurin osa äijistä on silleen, että niillä menee täällä ihan hyvin. Mutta sitten kun sä soitat tonne siviiliin ja kysyt, että no miten menee, niin ne on helvetin stressaantuneita. Sen kuulee heti äänestä, niillä on kauhea kiire ja niillä on stressiä. Mikä ei suju ja mitään ei osaa ja rahat ei riitä mihinkään ja mikä ei ollut sellaista kuin ne odotti ja kaikki niin päin persettä siellä. Se on niin kuin se vakiostory, että kyllä melkein voi sanoa, että 2/3 tyypeistä on semmoisia. No jos sellainen tyyppi, joka sä tiedät, että se näytetään, että okei, tuolla on sitten niin mahdollisuuksia pärjäämään, niin millainen tyyppi se on? Se on sellainen, kello on siviilissä semmoinen hyvä tukiverkosto, että sillä on family siellä ja sitten on joku duuni ja sitten joku, jos jollain sattuu olemaan joku kotitalo tai tämmöinen, niin ne pärjää, mutta ei juuri muuta. Että kyllä sitten kun lähdetään etsiä jotain vuokrakaksia Hervannasta tuolta ja juoksemaan niiden perässä, niin se vie niin paljon paukkuja, että ei sitä oikein klaaraa kukaan sitten. Siinä eksyy sitten siinä matkalla Hervantaan jo niin moneen houkutukseen, että ei enää suju. Ja niitä houkutuksia on? No joo, niitä on. Että päihteet on tietenkin yksi helvetin iso ongelma, että siitä ei mennä kukaan pysyä erossa. Ja sitten tietenkin, että on se kun se fyrkka loppuu, niin jostain sitä on tehtävä. Ja sitten kun on vanha konna, niin sehän osaa temput kyllä. Riski on suuri. Joo, kyllä. Ja sitten yksi mikä on, niin perhe-elämä ja parisuhteita ei täällä jengi klaaraa ollenkaan. Ne on niin kuin, sanotaan täysin onnettomia vangit. Sanotaan, että jos mä olisin Kimma, niin mä en ikinä lähtisi yhdenkään vangin kanssa mihinkään saatana. Mä pysyisin kyllä niin kaukana kuin voi pysyä. Et se kuulee tossa niin miten puhelimessa kundit puhuu Kimmojen kanssa, huudetaan huoraa ja vittu saatanaa siihen. Ja kaikki ordereita, että sä et saa kulkea sen ja tämän kanssa. Ja nyt et saa mennä muiden äijien kanssa samalla autolla jonnekin. Ja tästä hevon paskaa saatanaa. Että kauheata huolehtimista ja sitten leikitään niin saatanan päällikköä, että, niinku, että täältä käsi, että ensin äijä jättää sen perheensä tonne saatana, lapset ja vaimot, ja sitten se tulee tänne ja rupeaa täältä käsi vielä määräilemään niitä, mitä ne saa tehdä, niin voi vittu, että voiko enää pellempää touhua olla. Mutta toi on se ihan normaali story. Ja sit monet niinku, niillä on ihan hyvä tahto, kun ne lähtee tosta, että ne haluaa olla sen perheen kanssa. Mutta sitten niillä on houkutus liian iso, että kun joku kaveri soittaa, niin ne lähtee kuitenkin sinne. Et ei ne osaa sanoa niille kavereille ei, että nyt ei mennäkään. Että se niinku liikaa vetää sen ratapuoleensa. Kun täältä sitten pääsee sinne siviiliin, niin Jos. Mun tapauksessa. No joo, ehkä mä puhun niin yleisellä tasolla. Kun sulla on kokemusta siitä, kun olet tietysti nähnyt paljon tyyppejä niin millainen itsetunto on täällä? Helvetin huono. Vangille ei ole minkäänlaista itsetuntoa. Täällä on tosi vähän tyyppejä, kenen kanssa pystyy juttelemaan mistään mitään. Pitää niin koko ajan olla saatanan varovainen ja puhua vähän silleen, niin kuin puhuttaisiin jollekin pikkulapselle useimpien kanssa. Kaikkea sellaista suoraa puhetta ja sellaista niin henkilöä menevää pitää välttää. Mistä se johtuu? Varmaan yksi syy päihteiden käyttöön voi olla jo se huono itsetunto. Täällä on paljon tyyppejä, jotka on ratkennut päihteisiin. Sitten en mä tiedä, yksi syy voisi olla siinä, että ei pärjää työelämässä. Voi olla se, että jos sulla on liian huono itsetunto, niin sä sit lipsut ehkä sieltä ja et pärjää. En mä tarkkaan osaa sanoa tuohon, mutta noi on varmasti syytä kuitenkin, että sieltä se lähtee. Että sellaiset tyypit ajautuu tänne helposti, kellä on huono itsetunto. Sitten mä en tiedä, mitä tämä laitos tekee itsetunnolle. Et ei sen ainakaan kohota sitä saatana, että jos sua koko ajan pidetään jonain helvetin apinana täällä ja poljetaan sun oikeuksia. Et joku kertoo, että sulla on tällaisia oikeuksia, sitten joku toinen ottaa ne yhtäkkiä pois. Ja tommoista, niin ei se nyt ainakaan niinku kohota mitään. Miten sitten ulkomaailma, kun sä pääset näiden porttien ulkopuolelle ja sä oot jossain marketissa tai jotain, niin mitkä asiat niin vaikuttaa sitten siihen? Pärjäämiseen. No pärjäämiseen, mutta ehkä siihen niin itsetuntoon tai että miltä kokee itsensä. No jokainen vanki, kuka lähtee vähänkin pidemmän, no ei täällä ei tarvitse olla kuin kuukausia, kun sä lähdet tonne, no, niin sulla on sellainen fiilis, että kaikki tuijottaa sua. Mä en tiedä, johtuuko se itsetunnosta vai mistä, mutta se varmaan johtuu siitä, että ei ole tottunut vaan niin paljon ihmismäärää.
Ja sitten, että se on uusi ja outo ympäristö. Niin kuin. Mutta sen tietää, varmasti jokainen sanoo sen, että on sellainen fiilis, että kaikki tsiikaa koko ajan. No, en mä nyt tiedä, mikä siellä sitten... Niin no se on tietysti, totta kai silloin sä tunnet itse ulkopuoliseksi, ja sitten sä rupeat näyttämäänkin varmasti hölmöltä, ja kuka ties ne rupeaa sitten tuijottaa lopulta sun, että siitä tulee semmoinen, ehkä, en mä tiedä. Mutta kyllä se ulkopuolisuus tekee kyllä sen, että kun sä et niinku oikein kotona siellä missään, niin kyllä mulla ainakin, kun mä ekan kerran, mutta mulla tietysti ne ekat saatetut olikin mitä oli, että mentiin kyttä saattuessa jonkin saatanan City Markettiin ilman rahaa. Semmoista. En mä oikein tiedä, että mikä siellä sitten tekee niin sen, että ei pärjää. Kai se on, kun on vaan vieraantunut siitä, että ei ole tottunut siihen. Ja niin kuin sit munkin aikaan, niin eihän mä vieläkään muista, että minkälaisia seteleitä meillä on saatana kolikoista puhumattakaan. Kun mä olin silloin markan aikaa niin tuolla heilun, että ne mä muistan vielä kaikkia. Kun tapahtuu noin suuria muutoksia elämässä tai näkee, niin kuin, että kokeeko semmoista, niin kuin, että on jäänyt paitsi jotain? Niin meillä on se vankilaan joutuminen vai sieltä pääseminen? Ei, kun pääset ulos ja näet, kuinka paljon asioita on muuttunut. No just silloin se lyö silmille, että silloin se vasta tajuaa, mistä on. Täällähän sitä ei tajua ollenkaan, että mistä on jäänyt paitsi, mutta kun tuolla on nyt mitä useamman kerran tuolla on käynyt ja sitten mitä parempia kokemuksia sieltä on tullut, niin kun sanotaan, että mitä enemmän on saanut pillua, niin sitä enemmän niin valkenee, että mistä kaikesta on jäänyt paitsi. Ja mitä sillä hetkellä miettii? No sit rupeaa vähän niin kelaa taaksepäin, että hetkinen, että kannattiko tämä sitkään, kun ei mulla täällä niin oikeastaan vankilassa niin sellaista mitään suurta katumusta tullut koskaan. Olen tietenkin funtsinut, että nämä oli huonoja juttuja. Ei olisi pitänyt tehdä tämmöisiä, mutta ei ole niin tullut sellaista saatana äiti, mitä mä tein. Että siihen sopeutuu sitten vankilassa. Joo, että ei se ole niin silleen rävähtänyt. Ehkä se jossain vaiheessa voi tulla, sit jos tulee tommosia herätyksiä enemmän. Ja sit niin kuin, että tietysti niin uhrien kannalta ajattelee aina sitä, että okei, että mitä ne on kärsinyt noin. Mutta ei sille ole niin omia menetyksiä ole koskaan funtsinut täällä yhtään. Paitsi nyt, sit, kun on päässyt vähän piipahtelemaan tuolla. Joo. Mitä sun kohdalla, mikä on sellainen, joka kun sä oot viimeis käynyt, tuntuu, että no paitsi se pillu, niin mistä sä oot eniten paitsi? No eläinten seuraa semmoinen, että mä oon niiden kanssa aina viihtynyt helvetin hyvin. Olen mä nytkin, mä oon 10 vuotta ollut jäsenenä jo niin Animaliassa ja Helsingin eläinsuojeluyhdistyksessä. No ja väliin koittanut vähän tehdäkin jotain keräilyä johonkin adresseihin nimiä ja tommoista. Et niin niitä kaipaa helvetisti. Sille no nyt sellaisia jotain prätkää ja tämmöistä näin, mitä siellä nyt on ollut. Mutta ne nyt on taas sit sivuseikkaa, että kyllä ilman niitäkin pärjää. Onko se on Ei, kyllä mä oon tässä ollut. Ei ihan hyviä kysymyksiä. Mä ajattelin sellaista kysymystä vielä, että millaiset terveiset sä haluaisit lähettää siviilimaailmalle? Istuessasi siinä. Siviilimaailmalle? Sano jotain vapaasti. Pysykää kaukana meistä. Joo, en mä tiedä, onko mun mitään terveisiä kellekään. En mä nyt tunne itseäni niin viisaaksi, että mä nyt oikein. Siviilimaailma, että mitä ne vois oppia niin meistä ehkä? Niin, Elikää tapelko. Se on niin kuin hyvä neuvo mulla. Että semmoinen turha pullistelu kaikki tuo kylillä. Et mun mielestä ne saisi jättää pois. Et jos nyt haluaa vähän varastella joskus tarpeeseen, niin okei, se on jokaisen oma asia. Mutta semmoinen niin kuin tarpeeton, sanotaan toisten vahingoittaminen. Kyllä tämmöinen niin kuin kultainen sääntö voisi niin kuin sanoa, että joo, tein niitä asioita, mitä toivoisit itsellesi tehtävän. Niin jotain tommoista nyt voisi, mutta mikä mä nyt on tommosia välittämään kellekään, saatana, kun elänyt tälleen, kun elänyt. Kyllä se pitäisi joku olla vähän mua fiksumpi sitten. Eli no comments. Okei. Yeah. Kiitos tästä haastattelusta. Oliko se näin lyhyt? Jaa. Tämä oli erittäin hyvä. Selvä. Menikö tässä niin kauan? Joo. Äkkiä meni aika sitten. Oikein hienoa. Joo. Todella. Onko jotain, jos sun mielestä Niin, haluatko sä sanoa vielä jotain niin, mistä ei puhu? Mitä mä nyt oikein voisin? tärkeä puoli? Mitä mun nyt voisi olla?
Ei mulla nyt, kun mulla ei ollut, niin kuin, mulla oli takki ihan tyhjä, kun mä tulin tänne. Ei mulla ollut niin kuin, ajatustakaan, että mitä täällä tapahtuu. Joo. Se on hyvä asenne ja sillä Joo. saatiin paljon hienoja. All right, joo. Niin. No, hyvä. Sellainen äänitekninen syy olla. Puoli minuuttia pitäisi olla ihan hiljaa. Laitetaan niin tätä sisäakustiikkaa. Kiitos. Okei, kiitoksia vaan teille. Toivottavasti tästä on jotain apua. Hiljaisuuden jälkeen, että milli se syntyy. Jos Niin. syntyy niin kiusallinen hiljaisuus. Ai silloin syntyy milli se syntyy silloin. Nyt otetaan nääkin sitten.